Sorry, stop. Kärjessä Aukus, Salonen Tomi toisena, Heinon Ari kolmas, Jose neljäs, Mylläri viides, Leino kuudes, viis seitsemän, Parjanen kahdeksas, Siltanen yhdeksäs. Sen takia, että on yli ja se menee yksi suoralla. Ohi.
Saarina 14 kertaa täyteen, kumerota 1, Jose, Tomi, Mylläri, Aukus. Eli ensimmäiset 5 kuljettaa ja ovat 10 sekunnin sisällä. On se tieto, mitä johtaja menee. 16 Teemu, 75, 8 Parjanen. Ja sieltä tulee 9. Jyrkman. Sitten Siltanen, Porhanen ja Heinosen Arto.
sijaintipaikan aivan perässä kiinni. Ylläri. Ja Jope, Salonen, Koukiainen. Ja Leino kuudetena. Jos
Rosella kärkeen 7 sekuntia, Arilla 7,5 sekuntia, Aukustilla 14 sekuntia, Tomilla 15 ja Teemulla 25. Thank you.
sekuntia perässä. Paris 3 sekuntia. Neljäntenä Sanoni Tomi. Viidentenä Leino Teemu. Näyttää siltä, että ensimmäiset 5 ovat päästetään Markun kultajoukolta. Siellä on Jarnon ja Teemun välissä 27 sekuntia. Thank you.
nainen, 9 sekuntia herrojen välissä. Kolmantena Ari Heinonen, 4. Salonen Kovic, 5. Leino, 6. Kongrei, 7. Siis, 8. Siltanen, 9. Varjanen, 10. Kohanen, 11. Heinon Arto ja 12. Björkman.
taistelupari käydään kakkos- ja kolmossijasta, eli Augustin ja Arin välillä. Augus lähtee takasuoralle nyt, ja Ari perässä nyt.
2 minuuttia eli 3 minuuttia jäljellä. Ylläri ottaa. Johtajat kiertoo. Heinonen Arto 12.